Mua on aina kiinnostanut raha. Mä muistan jo pienenä, mua inhotti se tunne, että mä jouduin pyytämään mun äidiltä aina rahaa kaikkeen. Mä ajattelin, että vitsi kun mä oon aikuinen, niin mä haluan, että mulla on paljon rahaa, että mun ei tarvitse kysyä yhtään keltään, että mitä mä voin ostaa, eikä tuntee mitään huonoa omatuntoa siitä, että mä käytän muiden rahoja. Ja mulle tämä itsenäisyys on tosi tärkeää. Jo silloin, kun mä olin 14-vuotiaasti, mä menin kesätöihin ja 16-vuotiaana mä aloitin Mäkissä kesätöissä ja kävin sitten lukion ohella siellä aina, koska mä halusin tienata mun omat rahat ja mä en halunnut kysyä keneltäkään, että mihin mä ne voin käyttää. Mä muistan, että silloin, kun mä olin tehnyt Mäkissä töitä jo varmaan 2-3 viikkoa ja tuli ensimmäinen palkka. Ja mä päätin sitten hetken mielijohteesta, kun mä olin kaupungilla, niin käydä syömässä jossain. Ja mä muistan sen tunteen, että mä olin niin onnellinen, että mä pystyin tosta noin vaan meneen syömään, maksaa mun oman ruuan, eikä mun tarvinnut kinuta lupaa mun äidiltä siihen, että saisinko mä häneltä rahaa, että mä voisin käydä syömässä jossain. Että se tunne oli ihan mieletön. Ja mä veikkaan, että se tunne on ajanut mua eteenpäin aina, että mä haluan olla täysin riippumaton muista ihmisistä. Mä haluan, että mulla on mun omat rahat ja mä haluan, että mun ei tarvitse koskaan kysyä lupaa keneltäkään, että mihin ja miten mä mun omia rahojani käytän. Eli että mä oon valmis tekemään töitä sen eteen, että mulla on tavallaan se tunne siitä, että mun ei tarvitse kysyä keltään. Ja voi olla, että mä en edes halua ostaa mitään ihmeellistä, niin kuin mä halusin käydä silloin lapsena tai teininä syömässä. Ja mä en muutenkaan ostele hirveästi, mä en muutenkaan tuhlaile ihan hirveästi rahaa, joten se ei ole niin kuin siitä kiinni, että mun tarvii tuhlailla rahaa koko ajan, vaan se on siitä, että mä voin ja haluan käyttää rahaa ihan missä tahansa, milloin tahansa. Meillä on miehen kanssa myöskin täysin erilliset rahat, vaikka ollaan naimisissa, koska mä en myöskään halua tuntea huonoa omaa tuntoa siitä, että mä ostan nyt jotain tosi kallista vaikka, ja hän ei ole ostanut mitään sellaista pitkään aikaa. Eli tämä riippumattomuuden tunne on mulle tosi tärkeää. Mutta se ei ole ainoa syy, miksi mä haluan, että mulla on rahaa. Toinen tärkeä syy on se, että raha tuo turvallisuuden tunteen. Mulla ei itsellä ole turvallista tunnetta, jos mä en tiedä, että mun tilillä on rahaa. Koska tahansa voi sattua mitä tahansa. Lapsille voi käydä jotain, mulle voi käydä jotain tai miehelle tai äidille tai kelle tahansa, johon tarvitaan rahaa. Voi olla, että tulee joku äkillinen leikkaus ja pitää päästä yksityiseen sairaalaan. No tähän on totta kai olemassa vakuutukset, mutta tämä nyt oli vain esimerkki. Elokuussa mä olin Ranskassa, Pariisissa yksin matkustamassa siellä ja mä sain tosi pahan ruokamyrkytyksen ja jouduin sairaalaan ja mä sit en päässyt sieltä mun paluujunalla kotiin tai niin kuin Saksaan, missä mä olin vaan viikonlopun Pariisissa. Mutta se ei haitannut mitään, että mä vaan otin hotellin, maksoin sen ja maksoin uuden junamatkan. Ja näihin meni yhteensä joku 300 € ja se ei tuntunut missään. Ja mä veikkaan, että jos mulla olisi jokaisesta eurosta kiinni, niin tämä 300 € olisi tuntunut tosi paljon. Tai sitten mä olisin voinut joutua miettimään, että miten päästään edullisemmin. Että mistä löytyy edullisin mahdollinen ehkä bussi, että pääsen takaisin Saksaan. Mä otin vaan hotellin rautatieaseman vierestä, otin siihen aikaan junan, milloin mä halusin lähteä aikaisin aamulla. Ostin sitten vaan, mikä juna oli kaikista sopivin, katsomatta yhtään paljonko se maksoi. Myöskin semmoinen turvallisuuden tunne, eli jos esimerkiksi multa lähtisi nyt työpaikka alta, niin mä haluan tietää, että mä en ole pakotettu ottaa ihan mitä tahansa työtä sen takia, että mä pystyn elämään. Varsinkin täällä Singaporessa työajat on aika pitkiä, eli jos mä ottaisin minkä tahansa työn, varsinkin jostain paikallisesta firmasta, niin luultavasti se tarkoittaisi sitä, että mä en näkisi mun lapsia juuri ollenkaan, ja sitä mä en halua. Eli jos multa lähtisi työ alta, että mulla olisi aikaa miettiä, mitä mä haluan tehdä, millaisilla ehdoilla ja missä maassa. Natta Salmela on puhunut siitä, että hän tykkää rahasta sen takia, että hän kerää tämmöistä fuck you-fundia. Eli mitä enemmän on rahaa, sitä enemmän voi sanoa laukoa omia mielipiteitä, oli ne sitten kuinka korrekteja tai suosittuja tahansa. Niin mulla ei ehkä ole semmoista, että mä
koen voivani puhua niin avoimesti kuin mä haluan tälläkin hetkellä, että mä en semmoisen tarvitse rahaa, mutta kuten kaikki tietää, raha on myös valtaa. Ja tämä liittyy myös siihen turvallisuuteen. Jos vaikka Singaporeen sattuisi syttymään sota, niin lentolippujen hinnat varmaan nousisi ihan pilviin ja vaan ne, kellä on varaa maksaa niistä lentolipuista todella huikeita summia, niin ne saa lennolta paikat. Tämä nyt on täysin hypoteettista, mutta kuitenkin you get the point. Mä oon halunnut myöskin luoda omaisuutta mun työn ulkopuolella sen takia, että mä voin tehdä valintoja. Ja sitten tämän riippumattomuuden ja turvallisuuden jälkeen vasta tulee se, että kun on rahaa, pystyy tekemään niitä asioita, mitä itse haluaa tehdä. Esimerkiksi mä itse tykkään tosi paljon ruoasta ja hyvä ruoka maksaa. Myöskin matkustaminen sinne, mistä hyvää ruokaa saa maksaa. Niin vaan rahan kanssa mä pystyn tekemään niitä asioita, mistä mä nautin tosi paljon. Mutta se tulee tosiaan vasta näiden kahden muun jälkeen, että mulle se riippumattomuus on kaikista tärkeintä. Ja siihen riippumattomuuteen ehkä vielä semmoinen, että jos tulisi ero vaikka miehen kanssa, niin mä tiedän, että mä en jäisi tyhjän päälle. Mä pystyisin koska tahansa ottaa lapset ja muuttaa Suomeen ja siellä asua ilman mitään painetta siitä, että tarvii mennä äkkiä ja löytää jotain töitä. Eli se tavallaan luo se turvallisuutta niistä valinnoista. Tapahtuu mitä tahansa, niin mä haluan, että mulla on valintoja. Ja totta kai on paljon muitakin asioita, minkä takia mun mielestä raha on tärkeää. Ja varsinkin naisilla mun mielestä raha pitäisi olla tärkeää ja naisilla pitäisi olla nimenomaan omaa rahaa, koska se antaa heille itsenäisyyttä. Et siinä on myöskin tämmöinen yhteiskunnallinen merkitys, että naisilla olisi omaa rahaa, joka ei nyt liity tähän mun keissiin, mutta ylipäätään niin kuin laajemmin ajateltuna. Ja siitä voi olla montaa mieltä, että onko hyvä asia, että raha on niin tärkeää, mitä se mulle on, mutta se ei oikeastaan mua kiinnosta. Mua kiinnostaa enemmän se, että mä oon täysin riippumaton muista ihmisistä ja että mulla on turvallinen olo mulle ja mun perheelle. Ja tässä oli nämä niin kuin mua itseä koskevat itsekkäät syyt, miksi mua kiinnostaa raha ja minkä takia raha on tärkeää. Mutta sitten mun mielestä täytyy muistaa se, että vaikka itse ei raha kiinnostaisi, niin rahalla voi tehdä paljon isompaa hyvää kuin ilman rahaa. Esimerkiksi Bill ja Melinda Gates, heillähän on tämä säätiö, mikä on auttanut muun muassa rokotuksissa Afrikassa ja niin poispäin. Niin jos ei Bill Gates olisi luonut tätä huomattavaa varallisuutta, heidän auttamiskyky olisi ollut huomattavasti pienempi. Hyvän tekeväisyyttä voi totta kai tehdä monella muullakin tavalla, mutta mitä enemmän sulla on rahaa, sitä enemmän sä pystyt auttamaan. Mä oon paljon miettinyt sitä, että mitä mä isona haluaisin tehdä, ja varmaankin jossain vaiheessa olisi kiva olla ihan täyspäiväinen sijoittaja, mutta kuitenkin niin, että mä sijoittaisin semmoisiin yrityksiin, jotka tekee jotain hyvää tälle maapallolle tai ihmisille. Ja meidän sijoitusvalinnoillahan me äänestetään sitä, että mihin se raha menee tässä maailmassa. Että jos me sijoitetaan semmoisiin kohteisiin, mikä tekee maailmalle hyvää, versus että me sijoitetaan semmoisiin kohteisiin, mikä tekee maailmalle pahaa, esimerkiksi ase- ja tupakkakauppa nyt esimerkiksi, niin ainoastaan rahan avulla me pystytään äänestämään tavallaan, että mihin edes osa siitä rahasta liikkuu. Ja mitä enemmän sulla on sitä rahaa ja mitä enemmän sulla on sijoitettavaa, sitä enemmän sulla on myös äänivaltaa, että mihin ne sijoitukset tässä maailmassa menee. Näihin vakaviin asioihin lopetellaan tänään.